kertoa, milloin ongelma alkoi? Ai minä? Sinähän tässä ammattilainen on. Kyllä sinut pitäisi tietää. Kuinkas Jouni? Jouni! Sulla ei oo täällä mitään muuta kuin villakoiria sohvan alusta täynnä. Musta tuntuu, että mä en oo kukaan. Että mä oon näkymätön. Ja mä muutun näkyväksi ainoastaan silloin, jos mä mokaan jotakin. Hyvää synttäriä. Jouni, Joo. tähän olisi nyt aika hyvä löytää joku semmonen näppärä selitys. Luuletko sä, ettei tässä maailmassa oikeesti oo ketään, joka susta välittää? Se ei oo totta! Kato, kyllä sun autetaan, jos sä vaan pyydät apua. Luuletko? Luulen. Älä luuta nyt. Jouni on tarina rohkeudesta, itseensä uskomisesta, läheisiin luottamisesta. Jouni on elämänmakuinen musiikkitoija. Mennään kohti unelmaa. JS Information.